No terve! Tänään ruvetaankin herneen kylvöön. Kävin tän simultan hakemassa tulta traktorin perään ja tää on semmonen vanha luottopeli. Tällä saadaan herne kylvettyä sen mikä meillä kylvetään ja sieltä saapuu Marko ja Markolla on Timoon tämä runko, mikä tää nyt on, pyörä, akseli, systeemi. Siitä vielä puuttuu jotakin. Viime vuonna tätä Timoa esittelin, niin jotkut ehkä muistaa, mutta nyt näette, jos ette muista. No niin. Täältä saapuu kylvölaatikko. Jos Marko vaikka, otahan tuo siipimutteri tuosta irti. No nyt se on irti. Noin. Niin ja tähän tullaan vielä toisinpäin. Nyt niinku tälle puolelle. No. Tähän vähän kääntynyt, saa löytää siihen. Juu, niin sehän siinä on ajatuskin. Tuolla kiristetään sitten tuolla vivulla tuo. Se tulee siihen noin. Tää on niinku tässä näin. Sitten tää kiristää tän laatikon. Laitetaanko tää jo tiukalle tällä vai? tuota. Ei tiukalle vielä. Siihen voit sen tiukata jo sinne joo. Niin. Tää on ehkä jotkut videon katselijat saattaa nyt nähdä ensimmäisen kerran. Niin tää on tosiaan kanssa omanlaisensa kylvökone. Eli vähän vanhempaa kaliberia oleva kylvökone. Tää on tulta meidän äitin kotipaikalta. Timo. Sitä nyt on jo vähän muolit pessyt kulumaan. Tuossa on se taisi se merkki oleva. Lukkeeko siellä jossain se Timo? Se oli siellä sisällä, mutta siihen sen kunnostit sen. Muistat sen? Niinhän me kunnostin, joo. Ja oikein laminoit sen. Niin, se pitäisi tuoda tähän. Mulla on tähän kunnostettu se lappu. Siinä näkyy ne kylvömäärät sun muut. Niin. Tosiaankin idea on semmonen, että ei muuta kuin tää on niinku piensiemenen kylvökone. Eli sinne laitetaan siemenet ja täällä on sitten tämmöiset reijät. Ja tosiaankin näitä voi liikutella tätä levyä. Eli mikä tulee tuon pääreijän kohdalle sitten monta reikää, niin sitä kylvömäärää säädetään sillä. Semmonen systeemi. Ja miksi me nyt tää kaivettiin tähän essiin, niin tarkoitus on tällä sitten pikkusen kylvä hunajakukkaa tuohon kerääjäkasviksi tuohon tarhaherneelle, mikä nyt sitten kylvetään se tarhaherne tällä. Ja periaatteessa se piensiemenen kylvö olisi onnistunut tälläkin, mutta minulla ei ole yhtään harmainta aavistusta, että minkälaisissa säädöissä tämä nyt on, niin niitä ei kehtaa ruveta nyt hakemaan tätä varten. Koska meillä on siis 0,5 hehtaarin kylvöala, josta nyt kylvetään ehkä 1/3 ja sitten hernettä taas noin viikon päästä kylvetään seuraava erä ja sitten 3. erä siitä taas noin viikon päästä. Ideana siis se, kun herne valmistuu, niin siinä ei ihan hirveän monta päivää, ihan maksimissaan viikko, ei oikein sitäkään, niin on se kerruaika. Koska sitten se alkaa taas muuttua semmoiseksi puisen makuiseksi, niin sitten on koko ajan sieltä valmistumassa taas tuoreempaa erää. Semmonen ajatus. Mut käy vähän täyttämään kylvökoneita. Jaksat siihen? Vähän viskoo jo. No, ei oo pitkä matka. Kestääks tää? Tännehän myönen. Kestää, se lankkukin on ihan vahvan näköinen vielä. Ole hyvä. Ja tää laitetaan kokonaan tänne. Se laitetaan nyt kokonaan, joo. Se on 25 kiloa, niin tuokin vaikka nyt kylvetään suurin piirtein. Ei nyt käydä liottamaan. Me silloin toissa vuonna liotin. Ei kun en liottanut, lähti hirmu hyvin. Viime vuonna liotin. Ei ollut kyllä suurta merkitystä, että viime vuonna oli hirmu kuiva mua. Niin. Kyllä se lähtee liottamattakin. Hyvä. 4 ja 5. 4 ja 5. Täällä on vähän niinku
reilummalla on tää syöttö kyllä nyt. Mutta kun näähän ei pidä tietenkään enää paikkansa yhtään. On kyllä hernettä tällä kylvi silloin, jotta Se on siltä jäljiltä. emme ruppe kyllä tätä nyt. Se on hyvä. Otamme hunaja kukaan. Siemenet. Kippa. Kyllä sinne hernettä tulee. On meillä miten raju syöttö. Pitää tää jyrätä sitten. Vähän viimevuotista rupeeloa tuolla, niin meinas tuo Joo. käyvät tukkiin. Vieläkö säiliös on? Kurkataanpas sinnekin. Onhan siellä vielä. Kyllä se aika kovalla syötöllä menee. Niin. On meillä kyllä hernettä on reilusti siihen nähdä. Me ovat päässytkö tällä ees taas tätä vetää. Kui iso pinta-ala semmoista tätä laittaa vai koko pello? No, mä ajattelin, jos semmonen 3, ehkä 4 vettoa nyt. Okei. Ja sitten viikon päästä lisää. No niin. Vähän pienennettä. Laitetaan lisää siementä, jos näyttää. Kiviä. Oho! No sanotaanko nyt niin, että kyllä sitä on mennyt ihan niinku tarpeeksi. Ihan riittävästi, joo. Hakkeeko se lisää vai ei? Pakkohan tuo on käy. Jotain säkisiä. Ottaa nyt säkillisen, niin pistetään nyt sitten nämä ekat vedot vähän reilummalla syötöllä. Vähentää sitten sille seuraavalle kylvylle. Ei nyt tämmösen määrän takia nyt mitään kiertokoetta kannattanut tähän ruveta tekemään, että tuossa on vähän tuommoista pikkasen jo päiväys mennyt noista herneistä, niin ne oli sen verran edullisia, niin voidaan vähän tälle rajumminkin kylvää. Ja tiedän, vaikka jos ei nyt itävyyskään ole enää ihan ykkösluokkaa, niin onpahan sitten enemmän siementä maassa. Siinä on taas on varovainen. Vierään suuntaiselle kannattaa teräpuolella. Onks tuossa terää? Joo, se vähän paremmin mennä. Äsken tuntui niitä tylsänä. Joo. Nyt ei mikään kun pitää käsinen repiä.
Tää on niin tylsän puukon antanut. Ei oo. Tässä on tosiaan tää toinen puoli tästä veihestä, niin tää on terävämpi. Mitä tämä? Tällä jos yrittää, niin... Sillähän on niin äsken niitä. Sinulla kun on toisaalta, kun sulla on tuota voimaa, niin se menee ihan repimällä tuolla tylsälläkin puolella, niin sitä ei huomaakaan. Se on kaksitehoinen puukko. Niin. No nyt se kun vejetään tällä, niin aika lähelle tullaan hyvää. Ei pääse tosiaan ainakaan isoveli sanomaan sitten, että ei ole riittävästi kylvetty hernettä, että ei täytä hernekasvuston vaatimuksia. Tietysti voihan se päästä sanomaan, jos tää nyt ei lähde itämään ja tulee niin huono kasvusto, mutta on ainakin nyt yritetty. Katsotaan, mitä tästä tulee. On nyt kylvetty, niin lähdetään Timoon hakemaan hunajakukan kylvää. Nyt otetaan tosiaan tää Timon kylväkone ja lähdetään hunajakukkaa kylvämään. Tässähän on tällaista tekniikkaa, eli ketju pyörittää kun pyörä pyörii, niin täällä sitten tätä akselia, sit sieltä alkaa siementä tulla, mutta nythän me kun ollaan siirtymässä tuonne pellolle, niin tähän nyt ei tarvitsisi tietenkään pihaamaalle siemeniä kylvää. Eli tässä on sitten tämä vipu. Tällä säädetään. Eli tuo kun käännetään nyt noin tuohon asentoon. Täällä tapahtuu tämmönen, että nyt tuo ei se ei pyöritä tätä ketjua. Nuo hampaat ei koske toisiaan. Sitten kun meitän täältä siirrän toiseen laitaan tämän vivun, niin nyt se syöttö on piellä. Ketju pyörii ja syöttö piellä, eli siementä tullaan. Niin nyt myös se tietenkin käännetään näin. Ja nyt ei. Siementä tulee. Näin se toimii. Lähdetään pellolle. Nyt laitetaan syöttö pielle, eli tuohon suuntaan noin. Katsotaan, pitäisi alkaa. Me nyt en tiedä yhtään, tää saattaa olla jollain apila siemenen säädöillä. Kyllä sieltä aurinkoa vasten kuin paremmin. Kun ei mennyt nähdä. Kyllä sieltä näyttää hunajakukkaa ropiisen. Ihan hyvin ropisee hunajakukaa siementä. Ei tarvi sen enempää. Tää tullaan vaan tähän kerran ja kasviksi saadaan sitten vähän mehiläisille sinne sekkaasta. Elikkä näin se homma. Joo, tää nyt menee silleen niinku silmämääräisesti arviolta. Ei tätä nyt liikaa tule eikä liian vähänkään. Minusta näyttäisi aika sopivasti. Niin, sehän nyt on tietenkin tärkeää, että tää kasvusto näyttäisi enemmän hernekasvustolta kuin hunajakukkakasvustolta. Että olko se 25%, kun se nyt oli periaatteessa se kerääjäkasvi maksimimäärä siitä pääkasvista, mutta eihän nyt hunajakukkaa, jos laittaa sen 25%, niin sehän on jo hirmu paljon, että ei me laiteta kuin pikkusen vaan. Sitten saadaan pikkusen meidän pölyttäjille, eli mehiläisille, niin sinne vähän mesikasveja. Noin. Finish. Se on siinä. Nyt on kylvetty herne ja hunajakukka. Meinattiin vielä, että pyöräytetään nyt jyrällä tää pelto, niin lähtee sitten pikkusen vielä peittyy nuo tuosta ja kosteus sinne
mukavammin sitten jää sinne peltoon eikä haihu pois. Sinnehän se nyt on ensimmäinen herne-erä kylvetty ja pikkusen punajakukkaakin ripsuteltu joukkoon. Täytyy katsoa. Me mietin, että siinä nyt olisi ihan tietysti hyvä, jos laittaisi vaikka harsoa tuolle alalle, niin se vähän vauhdittaisi sitä nyt, kun nämä päivätkin on alkanut lämpenemään. Ja me tuossa harmittelin, että kun ei tullut jo aikaisemmin kylvettyyn tuota hernettä, mutta sitten kaveri sanoi, että no et ole kyllä paljon tuossa menettänyt, että kyllä on lämpösumma kertynyt niin vähän tässä, että vaikka olisit harsottanut jo mitään, kun yöt on ollut pakkasella ja päivälläkään ei monta astetta ole lämmintä ollut, niin eipä ne siitä olisi herneet paljon jalkojaan jatkanut, että ihan silleen hyvä aika kylvää nyt ja katsotaan tosiaan noin viikon päästä sitten lyödään seuraava erä hernettä maahan. Eli nämä on siis ihan semmoista sokerihernettä, syöntihernettä. Tarkoitus niin kuin tuoreena popsia ja loput menee sitten maanparannukseen, murskataan sinne peltoon. Me otetaan tuo jyrää vielä pois ja sittenpä varmaan alkaa näiltä konehommilta ainakin tää päivä olla pulkassa. Mutta eipä siinä mitään. Kiitoksia taas videon katselusta. Pistäkää peukkuun jos tykkäsitte ja jos nyt mitä ajatuksia heräsi, niin eiku sinne kommenttikenttään. Niin, ja kanavaakin sopi laittaa tilaukseen. Palataan taas. Eiku morjes.